kannukkiteatteri. Vipsa ja hänen perheensä ovat lähteneet kyläilemään setäpossun, tätipossun ja olkaserkun luokse. Setäpossu nukahtaa vuoren varmasti ruoan jälkeen, niin kuin aina. Isäpossu, tuommoisia ei puhuta omasta veljestä, varsinkaan lasten kuulen. Se on totuus. Setäpossu syö aina liian suuren annoksen, nukahtaa ja alkaa kuorsata tällä lailla. Pipsa ja Jyri, unohtakaa mitä sanoin setäpossusta. Unohdetaan! Auto huristaa vihdoin setäpossun ja tätipossun pihaan. Hei setäpossu ja tätipossu. Tervehdys. Tervehdys kaikille. Tervehdys, isoveli. Setäpossu on isäpossun veli. Olkapossu on Pipsan ja Jyrin serkku. Tervehdys, Olka. Tervehdys, Pipsa ja Jyri. Tulkaa katsomaan, mitä minulla on. Tämä on minun uusi nukketeatterini. Minun isäni teki sen minulle. Olen tehnyt jo 2 nukkea. Tämän nuken nimi on Olka. Tervehdys, minä olen Olkapossu. Tämä on minun isäni. Setäpossu. Tervehdys, Pipsa. Minä olen setäpossu. Olka, saadaanko Jyri ja minäkin tehdä nuket? Saatte. Olka maalaa nukelle silmät. Minä sudin suun. Sopii. Minä olen Pipsa. Onko sinulla suosikkinukkia? Dino Auhu! Dinosaurusko? Jyri huikkaa joka kysymykseen dinosaurus. Hyvä on. Pelottava dinosaurusnukke. Olka tekee Jyrille dinosaurusnuken. Vielä torahampaa. Noin. Pelottava dinosaurus. Syömään! Tullaan. Ruoan jälkeen pidetään oma esitys. Tätipossu on laittanut spagettia lounaaksi. Tämä spagetti on herkullista. Kerrassaan herkullista. Kyllä näkee, että olette veljeksiä. Kuin 2 Mariaa. Ollaanko mukaan? Olemme täysin erilaisia. Pipsa, Jyri ja minä aiotaan pitää nukketeatteriesitys. Mainiota. Huutakaa, kun olette valmiit. Nukketeatteriesitys tiedossa. Ehdinkö syödä lisää spagettia? Onko sitä minulle myös? Nukketeatteriesitys alkaa. Tervehdys. Minä olen Olka. Minä olen Pipsa. Iik! Dinosaurus! Pelottava dinosaurus, iik! Johan, erinomaista. Bravo! Minä olen setäpossu. Hei, setäpossu. Hei vaan, Pipsa. Ho, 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 ho. Ihan kuin setäpossu. Minusta maha näyttää liian isolta. Ho, ho, olipa hyvää ruokaa. Setäpossu, nukahdatko sinä ruoan jälkeen ja alat kuorsata niin kuin aina? Mitä sinä tarkoitat? Isä kertoi, että nukahdat ruoan jälkeen ja kuorsaat kovaa tällä lailla. Oho, tottahan se onkin. Minä kuorsaan tällä lailla. Isä, olisit pitänyt kuorsauksen omana tietonasi. Isäpossu ja setäpossu eivät taida kuulla sinua. Isäpossu ja setäpossu ovat nukahtaneet. Kyllä näkee, että ovat veljeksi. Onko se esitys alkanut?